Musiikkivideon kannalta ajateltuna ei juurikaan pidetä isoja budjetteja, varsinkaan jos on uusia artisteja ja mitä tulee niin kuin so sosiaaliseen mediaan ja niin TikTokkiin, joka on siis tällä hetkellä kuitenkin paras niin. promokanava Jep. ja ilmanen. Toisaalta ymmärrän, miksi levyyhtiöt pistäisi ylipäätänsä niin. mitään rahaa. TikTokki vähän niin kuin syö meidän duuneja, mutta siis niin. täs, tullaan taas tähän, että maailma muuttuu.